oli sama juttu kuin viimeksi, mutta nyt mun kaveri tekee eri tapa. Oi oi oi. Ai ai. Ei no. Ai heitä veteen. Tule. Heitä veteen. Tule. Heitä veteen. Tule. Heitä veteen. Shi. Ei. Hyvä Liinu. Oh, nää tässä on tehdä Ui. Se liippas muuten läheltä. Ja sitten vielä kauemmas. Niin kauas kun pystyt. Okei, jostain piilo! Juoksille! Se tulee jo! Okei, juokse! Sä oot ihan märkäliina! Äkkiä mennä tehdä sama juttu. Se on ihan liian nyt. Reino. Meni veteen. Kauheasti aikaa. Noniin. Se jätti palloa. Se etsii meitä. Se on tossa. Leinu etsii meitä. Tänne. Se on tossa. Pääsiksä? Hyvä. Very hard. Painoin. Oi, jota fail. Älä heitä enää puuhun päin. Leinu, lopeta. Oikein vastine. Vastaan. Nope. Okei. Kerke tut. Mä pääsin. Noniin. Au. Se tulee ekana tänne. Se ei näe meitä. Se katsoo tänne. Se ei näe. Nyt se etsii meitä. Ollaan vaan näiden puskien takana. Nyt se kohta alkaa. Nyt se ei oikeesti näe. Se ei löydä oikeesti meitä. Anna se.
Se näki meidät. Voin näyttää. Eli me tehdään nyt näin, että me etsitään uusi piilo, koska tuo koira tuossa löysi meidät. Niin me mennään uusiin piiloihin. Mä laitan... En ehkä mene, en mä tiedä. Niin, että mä laitan tässä pausille, koska sit tulee turhaa aikaa. Eli siihen saakka. Kauhea karseen emu. Juu, tää on kauhean emu, mutta tullaan ihan just. Mä laitan pausille. Nyt! Eli me mennään uusiin piiloihin, no niin. Heittää tällä kertaa tällaisen puujutun ja Liino hakee. Heitä. Okei, joo. Mä menen veneeseen, sä menet vessan taakse. Okei. Se meidän vessaan. Okei, joo, tiedän. Mistä tietäis? Oi. No niin, ollaan täällä vessan takana. Ja... Toi valo on vähän heikäsen, mutta ei se mitään. Onko sä hakenut sitä? Se on nyt rannas. Siellä se menee. Se tulee sinne. Leino! Mietitään piilon. Uudet piilot tulee taas ja heitä on tällä kertaa isompi keppi. Sillä voi heittää kauemmas, eikö niin? Noniin. Uudet piilot on sellaiset, että... Leino! Älä muu päin tuo. Uudet piilot on sillä, että sä menet tuonne pölkkyyn taakse ja mä menen tuonne puskien taakse. Joo, no niin, heitä. Nyt täytyy heittää pitkä yrtti. Hyvä. Se jatkuu! Se on tossa! Oho, mä unohdin kuvata. Tuosta päästä failia. Se meni veteen ja Liinu kaatui. No mä yritetään uudestaan. Tuossa äskeisen tapahtui vaan niin, että se osui noihin oksiin ja se tippui ihan tonne alas. Ja... Oho! Ja näyttää. Kattokaa, se jätti ton puun yhden tonne. Tuossa! Äkkiä! Kerkeet vielä? Sama juttu. Saa heittää. Noniin. Nyt on... Huhhuh. Noniin. Noniin. Se ei oo vielä tullut. Nyt. Noniin. Noniin, uudet piilot taas. Mihinkä mennään? Mettikon taakse. Oleva mettikon ja Liinu istuu. Joo. Älä vielä, noniin, nyt on laatu parempaa. Odota. Liinu, odota. Maa. Odota. Odotan.